Long! I'm in position. Millä kertaa GG ja tonne saa. Let's go, guys! Niin te meet. Long. Ei oo savua vielä tossa. Sinne sitten, saatana. Siellä on yksi tyyppi. Vittu! Nyt on. Siellä on se saatana sillä vitu... Noobismi puolella Longen päässä. No niin. Granaatti. Mitä he teet? Kiitos. Tää on hyvä. Jons, tulla aie. Flashbang out!